tähän Pekka-Tilan Rossilaan. Eli Tuloporniosta on tullut henkilökunta ja hakemusta valmistelemaan. Minun nimi on Markku Alanärä ja toimin tällä hetkellä Koskin isäntänä tai toinen vaihtoehto hoitokunnan puheenjohtajasta. Eli meillähän on tämmöinen järjestäytynyt osakaskunta, joka pitää normaalin kokouksensa ja näin edelleen ja valitsee vuodeksi niin aina näitä käytännön asioita hoitaa, tämmöisiä hoitokunnan, ja meillä sitten vakiintunut tapa on, että sitä hoitokunnan puheenjohtajaa nimitetään Koski isännäksi, eli se on tavallaan vähän kunnian titteliä. Huolehditaan näitä yksityiskohdista sitten esimerkiksi kutsun nykyisin tietenkin tuolla netin kautta ja käytännössä niin meidän talakoo päälle ja kaikkia muita, mitä muutoksia tapahtuu ja näin edelleen. Kyllä se tiedon välitys on muuttunut ja on aika ajankohtaisesti, että saadaan tällä hetkellä kaikille suurille. Eli meillä on WhatsApp-ryhmät, siellä on lippomiehet-ryhmä ja hoitokunnalla on vielä erikseen oma keskusteluryhmä kuitenkin ja näin edelleen, että siellä ne hoidetaan. Eli tänäänkin todennäköisesti lähtee yksi WhatsApp-viesti koko kaikille. Joo, meidän kalastusta niin kuin koko Tornionjoellahan säätelee tämmöinen Tornionjoen kalastussääntö ja sitten se vuosittaiset tarkistukset, jotka suomalaiset ja ruotsalaiset viranomaiset yhdessä sitten
hyväksyvät ja se on joka vuodelle. Tällä hetkellä ollut muoto on pääosiltaan samanlainen kuin viime vuonnakin. Meillä lippouksen osalta nyt alkaa 8. kesäkuuta ja me saadaan nyt sitten lipota 15. päivää heinäkuuta saakka tai 15. päivää vielä mukaan lukea. Meillä oli aikaisemmin lyhyempi, mutta kun haluttiin taas rauhoitusta sinne alkunousuun, niin meille sallettiin tämä lohen lippous, tai käytännössä meille sillä ainakaan toistaiseksi on ollut varsinaista kumminkaan merkitystä sillä jatkoajalla kerta. Silloin kala on pääsääntöisesti kaikki, lukumatta lukuisia harvoja, niin ovat jo nousseet tästä ylös ohi, ja toisaalta se on vain sitä niin sanottua kossiaikaa silloin tällöin voi kossi tulla, eli puhutaan tämmöistä alle parikilosista ja alle parikilosista lohista, että niitä saattaa tulla ja katsotaan, että vaikka me pyydetäänkin, niin se ei siihen kokonaisuuteen vaikuta ja viime vuonnakaan ei tässä, kun oli ensimmäistä kertaa tällainen, niin ei heinäkuussa kovin monta kalaa saatu, että se aika oli. Ja sitten meillä on samalla lailla kuin koko Tornionjoessa on tämmöinen viikkorauhoitus, eli maanantai-iltana Suomen aikaa kello 19 sunnuntai-iltana kello 19 alkaa rauhoitus ja kestää vuorokauden tasainen, eli maanantai-iltana sitten taas kello 19 jälkeen voidaan aloittaa niin lippuamista kuin uistikalastusta ja kaikkea muutakin, että tällä on järjestetty. Ei tapahdu niin kuin ennen vanhaa, että milloin isännät täällä katsovat, että nyt on veden korkeus sopiva ja kokemukset, että nyt liikkuu kalaa, että nyt he lähtee lipoille. Lähinnähän se meillä vaikuttaa tuohon, että jos me sitä ilman rajoituksia tehtäisiin, niin aloitettaisiin keväällä pikkasen aikaisemmin. Tämä kulttuuri ja nuorille, niin tietysti kun sitä Kukkolasta katsotaan tästä, niin meillähän silmenee sillä lailla, että tämä lippoustaidon opettaminen ja periminen niin sillä itse olen sitä mieltä, että se kaikkein tehokkaamasti tapahtuu sillä, että jokainen huolehtii omista jälkeläisistä. No toki niitä saattaa olla Helsingissä ja Tukholmassa ja maailmalla, mutta kyllä ennen vanhaa kyllä ne pojat olisi hyvä opettaa lipoille, kun ne tulee kesällä täällä käymään ja oppia. Ja nykyisin myöskin tytöt. Meillä on tullut viime vuosina naisia mukaan ja se on selvästi nyt sitten alkanut ainakin tällekin kesälle tiedetään, ainakin 2 heistä on saanut lohen. Mutta eli tavallaan se tulee, kun tuossa rannalla istuu ja kokee sitä ympäristöä, niin sieltä tulee niin kuin se, varmasti se, niin kuin se yhteenkuuluvaisuus niihin paikkoihin ja koko siihen kulttuuriin, ja sen takia siihen liittyvä osaltaan onkin just tämä Unescon maailmanperintölistalle haku. Suomi ja Ruotsi hakee yhdessä, kummatkin ovat sieltä on ministeriössä ja hallituksessa tehty päätökset ja sitä sitten nyt valmistellaan. Eli oletetaan, että se osaltaan auttaa siinä tämän säilyttämisessä ja tämän lippoperinteen säilyttämiseen, että taloudellisestihan tällä ei nyt semmoista niin kuin enää mitään niin kuin hurjaa isoa merkitystä ole, mitä silloin ollut aikaisemmin. Kaikki tekee jotakin muuta töikseen ja aika paljon myöskin ovat muualla kuin tällä paikkakunnalla. Ennenhän nämä keskittyi, että se oli kaikki, sanotaan ainakin 1960-luvulle, niin lähes kaikki olivat täältä lippomiehet tai ovat täältä, mutta että asuivatkin korkeintaan tuossa olivat sitten Torniossa ja ehkä muutama Kemissä, että sillä lailla, että ja ne, jotka ovat täältä sitten lähteneet muualle, niin he eivät tavallaan ollut sillä sitten siinä mukana, mutta nykyään on se ilmiö, että näitä junioreita pidetään munkin 2 ojistani kumpikin on jollakin lailla lippousaitoinen. Vanhempi on osallistunut, kyllä ei nyt, mutta on matkaa ja työesteet, niin on ollut sekä lohen lippoukset että siian lippoukset käy vuoron käytännössä joka kesä, jos on mahdollista, niin lippuamassa vähintään vuodesta. Mutta kyllähän sillä on merkitystä, että
kyllä sitä lohta ja siikaa käytännössä itsekin, niin sanotaan, että ehkä 3 kertaa viikossa syö ja sitä. Lohihan on sillä, että siihen kyllästyy, sitä ei voi syödä jatkuvasti, mutta siikaa voi syödä joka päivä ihan huoletta. Se on mieto hyvää kalaa, sitä voi laittaa 10 eri tavoilla, että kyllä se nyt sillä voi sanoa, että sillä on pieni jopa taloudellinen merkitys ja lisäksi erittäin terveellistä ruokaa, niinhän nämä nykytutkimukset sanoo.